Moi! Ja tervetuloa seuraamaan mun ekaa Tekkit-jaksoa. Paitsi että mä oon jo rakentanut tänne tällaisen pienen talon. Viime jakso, se meni pilalle. Tää ei mene. Kyllä. Joo. Niin. Mitä? Ihmettä. Joo, tota me ei kyllä jakseta tehdä enää. Joo. Mitäs me tehtäis? Nyt et lagaa. Kivaa. Hei, pitäis olla pahikset päällä. Difficult easy. No where is pahikset? Don't have commentated Kirwell. Aha, skeletoni. Yes. Niitä kaivattiinkin. Vaikka mä kyllä oikeastaan vihaan niitä, mutta ei näin ainakin näin logisella siis. Tai näin logisesti. Jos, tai tää Tekkit lagittaa nyt niin hirmuisesti, että mä vihaan niitä. 2 kappaletta teikäläisiä skeletoneja. Nyt sinä kuolet, ja Creeper varsinkin sinä. Ei helvetti, nyt mä kuolen. Ehkä en. Mä hakkailen tältä tapaa teitä kirveellä. Eiks mäkin kova? Jos mikään ei riitä. Miksi mä saa teiltä luitaa? Niitä kaivattais. Enemmän kuin paljon. Ei helvetti, nyt mä kuolen. Nyt ihan rauhassa. Creeper, ei Creeper, helvetti. Shit. Holy shit. Miksi mun piti mennä kuolemaan tohon Creeperiin? Mun kamat, oisko jossain? Täällä. Jee, kiva. Minun kamat. Näin. Kaikki alkeelliset, surkeat, pienet kamat ovat tallella. Mullahan ei ole mitään sellaista upeaa asiaa nimeltä luu. Tai no. Luuprosentti on 0. Tai mä omistan 0 luuta. Joo. Siellä on skeletoni. Jos sinä pudottaisit luu. Laava. Ei hemmetti. Kuka? Mikä? Missä? Ei hemmetti. Teitä minä juuri vihaan. Ja varsinkin nyt jos lagii, niin vähän. Pudotit sitten pari stringiä. Kuivia on aika paljon täällä seudulla. Kysymysmerkki. Missä ovat juuri äsken näkemäni skeletonit? Siinähän sinä. Kuole. Nyt oikeesti sä kuolet. Usko jo. Usko jo. Skele, jonka nimi on Toni. No niin. Creeper, mitä teet täällä? Etsit minua. Etsitään skeletone. Mitä? Kuka? Sinä. No ei hemmetti. Nyt pakoon. Ja äkkiä. En tykkää spiderista. Ei hittone. Tuolla on skeletoneja. Jes. Nyt pudotatte luun. Äkkiä.
Nyt oikeasti pudotatte luun. Itti tapaa minua. Perhana. Nyt hämähäkki. Rauhoitu. Kiva, sinä rauhoitut. Jes. Luita. Koiruliit. No niin, nyt koira. Nyt koira. Ihan rauhassa. Sinä olet minun. Nyt koira tapat sinä sen. Jos sä et räjähdä sinä koira sen. Aha. Ei. Sinä jäät sinne istuskelemaan. Eppäs jää. Pystyyn koira. Hyvä. Mikä sen nimeksi tulee? En mä tee. Ja sit kukahan se toinen koira on? Kenet mä täältä käyn hakemassa? Kukakohan on kolmas? Siitä kertoo joskus. No niin, koira. Aha, täällä on luola. Luola. Hyvä koira. Ei! Tuhlasin luun. No. Aivan sama. Nyt pitäis kyllä ehkä tehdä jotain. Älä nyt. Ole hiljaa. Tai kirjan sun henkilöllisyyden koko Suomen kansalle. Se ei tapakasti kato koko Suomen kanssa, mutta on ainakin avoin koko maailmalla. Sanotaanko näin? Mitä mun pitäisi tehdä? Voisi tehdä putkia. Ei kyllä mitään iloa, mutta... Miten tehdään project table? Project table. Siihen tarvii stonea, niinku full stonea. Nyt voitais kyllä tehdä asioita. Paitsi ei tarvitse tehdä crafting tablea. Ei kun tarvitsee. Tarvitaan crafting table. Koska muuten mä en voi tehdä sitä. Sitten vaan näin, se on chesti kasassa. Mitä siihen vielä? Ai niin puuta. Mut mulla on puuta jo. Testataan toimisiko cobblestone. Eipä tietenkään. Niin se vaan menee. No eipä oikein toiminut. Tehdään sitten uuni. No. Pois. Joo, ei kyllä riitä kamat uuniinkaan. Mutta ne riittää tohon hakkuun. Kivihakku. Jolla voimme hakata iron. Ja sillä voimme hakata diamond. Ja sillä voimme tehdä kaikkea hauskaa. Muuten pitää katsoa pari juttua täältä. Teenköhän se? No. Batbox. Chopper. Travel. RE. No. Näytäpä nyt mitä mun pitää. Mä haluan tietää miten RE-batterit tehdään. Ahaa. Täältähän ne löytyy. No, haluatteko nyt? Hemmetti vety. Joo. Elikkä nyt pitäis käydään hakemassa vähän rautaa. Ja jakso loppuu kyllä kohta. Jään.
5 minuuttia. Tainnut vajaa 5 minuuttia. Ei tehdä tästä liian pitkä. Muuten menee kyllä ihan sekaisin. Ei hakata nörttiä. Paitsi et itse asiassa mun pitää kyllä mennä sinne parempaan paikkaan. No ei. Mitä sinä vuhkujat kyllä tänne? Sen toisen koiran nimihän on koira, joka ei huolinnut minun luuta. Vuhkuu. Menette nyt heti tänne. No vuhkuu! Mut sinäkin kanssa aikamoinen koira. Koet tottele minua. No niin, vuhku! Ei! Tyhmä koira. Ei voi mitään. Ja sitten tänne katselemaan maisemia. No, istu. Hyvä. Huono. Istu. Hyvä. Istuithan sinä. Ja sitten mennään hakemaan kamaa. Kumipuu. Rubber teeth. Eikö tree? Teeth. Hammas. Kumihammas. Tehdään kumihampaita. Aine, ei oo soihtuja. Hemmettä. Alaanko mä nyt niitäkin tekemään täällä? Paitsi että mulla on pirttiness. No hiiltä, se on hyvä. Koska sitten mä saan hiiltä ja sitten mä saan soihtuja. Mä voisin tehdä nytkin soihtuja. Se asiassa. Se on hyvä idea. Sinne vaan. Aha, mulla on crafting tablekin mukana. Voin tapahtua mitä vaan. Ja siksi pitää olla mukana. Ärsyttävää, kun ei löydy chopperia. Yleensä tänne välillä mä oon löytänyt luolasta aika paljonkin ihan helposti. Voi ihmeen. Hakataan hiilet. Siitä on iloa. Mitä? No, älä nyt. Tyhmää. Hukata kaikki hiilet. Ja nyt lagii liikaa. Ei saa! No voi. Ole hiili. Tää kerron sun henkilöllisyytesi. No kohta kyllä kerron. No sitten mä sut ja kerron sun kaikki heikot kohdat ja kaikki muut. Mä oon jo varoittanut sua. Ihme kun lagii. Paitsi että se johtuu näköetäisyydestä, jota mä en nyt alas säätämään. No. Kaikki hiilet. No. Jes, ei tullut toista soittua siihen. Muuten se olisi ärsyttävää, kun mä olisin joutunut painamaan vasenta klikkausta. Nyt käydään vielä katsoa kumipuuta. Sitten lopetellaan. Paitsi että sekuntit kuluvat. Okei. No tää jakso oli sitten tässä. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka!